No niin. Lentohan meni ihan hyvin, vaikka sitä niin epäilit. Täällä ollaan. Täällä ollaan, niin. Mutta missä täällä? Perillä. Mittarit ei näytä mitään. No kuis se siitä tietää? No kursseillahan sanottiin, että ollaan perillä, jos mittarit ei näytä mitään. Ei. Vaan niin, että mittarit ei näytä mitään, jos ei olla niistä perillä. Hyvänen aika, oliko se niin? No sittenhän me ollaan ihan missä sattuu. No se oli hyvin sanottu suunnistajalta. Käykö sulle niin, että tutkitaan aluksi tämä planeetta, koska täällä nyt ollaan? Totta kai. Mutta hahmo. Hahmo pitää muuttaa täkäläiseksi, että päästään niihin tutustumaan. Joo. Tietäis vaan, minkälaisia täkäläiset on. No käytä niitä 8 silmääs. Esimerkiksi tuolla. Niin kyllä mä myöskin sitä silloin tarkoitan. Eikä puhu ollenkaan mikään paskahuusi. Ei ku mikä se on tämä sikalihakas. Läskisoosi. Läskisoosi mun piti sanoa, eikä rumiin ruveta ollenkaan juttelee. Herra psykiatri tietää, mä oon aina myynyt teille vaan kaiken paras. Mutta kuulkaa, syteratossavainen, se saari, minkä te minulle möitte, sitä ei löydy mistään. Se on muuten ihan hyvä, että otan puheeksi tämä asia, katsokaa. Mistä mä sen tietää, jos mulla on yksi semmonen karta, missä on tullut yksi vainoharha, pääsy siihen tulee, eiku mikä se on tämä painovirhe. Painovirhe, tai sit joku kärpänen, siinä on saatanut lentäsin karta päälle ja pruiskauttaa kompostireijästä tai jonkun pläntti siihen. Mistä mä sen tietää nyt sit. Mut kuulkaas nyt, pehmolle. Nyt vaan kävele suoraan tämä sen maanmitaushallitus. Niin. Ja sano, että rakentan siihen kohtaan saari, kun tämä topograafi paperosis on merkitty, niin te saa ihan uusi saari vanha hinta. Rakentavatko? No sehän olla rakkopako. Pakkorako. Pakkorako, niin. Mä nimittäin kerran ostan semmonen oikein valtavan suuri sorakuopa. Ja kun mä menen katsomaan sitä sorakuopaa, niin eihän siinä ole, kun mä oon siellä semmonen pieni reikä, semmonen komero, mikä mistään pyssymieskin luuraa. Niin, poteroa tarkoittaa. Potero, juu. Ja mä sanoin, että nyt pitää heti kaikki krääsamaan kuska pois siitä. Ennen kuin mä antan yhtä rahaa käteen. No nehän omalla kusetuksella, se oikein mielellään siis veiten kustannuksella. Niin. Kaikki krääsamaa pois ja sit mulla oli suuri kuopa. No kuulkaa, mitäs tämä ranta maksaa? No se on semmosen 10 markkadeliön esimetriä. Jaha. No koska tehdään kaupat? Niin kaupa tehdään heti, kun mä löytän yksi semmonen ihminen, kun omistaa tämä ranta. Niin, mutta kuulkaa just tossa vaan, kun minusta tämä on kyllä vähän kaukana tämä ranta. Mitä sä sanot? No ei siinä mitään. Ruvetaan tuommoisiksi. Minusta tuossa olkihattupäisessä oli jotain herkkää. Painas nappia. Joo, mutta ohjelmoidaan erilainen kuorrutus. No niin, tässä sitä nyt ollaan. Lupsakasti sanottu. Muilla planeetoilla pitää olla tarkkana, ettei munaa itteensä, kun siitä saa sitten kärsiä koko suku. Taas. Ja sitä paitsi vaikeampaa on vielä tulossa. Miten niin? No kato, mulla on totuttu siihen, että meillä on 6 jalkaa ja pitkät tuntosarot, joilla voi pitää oksista kiinni. Nyt meillä on vaan 2 tämmöstä ohutta puikkoa, niin millä helkutus me niillä tullaan toimeen? Kato. Musta tuntuu, että mun on ainakin helpompi liikkua, kun ei mun tarvitse keskittyä kuin 2 jalkaa. Siellä kotona mä olin aina niitten 6 jalan kanssa solmussa. Ja sitä paitsi mä luulen, että jos ei nää riitä, niin näitä apujalkoja voi käyttää hyväksi. Katsotaan näitä.